Kyllä ne sanoi, että täältä pitäisi löytyä nyt se joku idea tähän introon. Mikä täällä on? Ei helvetti. Mikä tää on? No en tiedä. Are you ready for You Could Be? Olipas siinä. Tulevaisuudesta tullut joku mörkö. Olipas siellä tulevaisuudesta tullut joku mörkö sinne meidän pihalle. Moi Timo, Anni, Joonas, JP, Sepi, ei ehkä Sepi ehdi tällaisia kattella. Ja ehkä unohdin jonkun vielä. Mutta tervetuloa seuraamaan, kun analysoin Guns N' Rosesilta tämän Sinä voisit olla Miina tai Sinä voisit olla kaivos. Slashin melodiathan alkaa tässä introssa, kun aletaan vetää E-femmaa ja aletaan nostattaa sitä sinne pääriffiin, niin Slash soittaa tommosen niin kuin E-duuri nousun ja päätyy sitten tähän pääriffin fissään vitossäveleeseen. Tietysti bendit, slideit, vibrat kaikki mukana, mutta havainnollistin vain tässä tätä nousua. Pääriffihän on missä on 8 tahtia, se on taas tommonen hyvin itsymäinen juttu. Se on fiss ja käy sitten eessä pari tahtia, palaa fissään. Ja siinä on toi rytmiikaltaan hyvin paljon muistuttaa justiin Night Trainia ja Welcome to the Junglea ja muutenkin Appetite-meininkiä. Tää oli sävellettykin Appetitein aikaan. Muistaakseni Slashin elämänkerrassa sanottiin, tai Duffin. Eli tässä on tää riffi siis suurin piirtein tää tämmönen. Siellä on toi backbeat-juttu, mikä on Night Rainissakin. Ei se nyt ihan täysin noin mene, mutta toi backbeat-idea ja Welcome to the Jungleissakin jopa vähän samantyyppinen. Toi riffi on kuitenkin se pääriffi. Tuli varmaan selväksi ehkä tässä vaiheessa jo. Siihen tulee ne niin sanotut säkeistöt tai verset laulettuna ja kumpaakin verseä ennen tulee kitaralla melodia siihen riffin päälle. Se ensimmäistä säkeistöä edeltävä melodia on tässä suurin piirtein. Okei, siis se on vielä tätä nousun jälkeistä pitkää ääntä toi alkupuolisko, mutta sitten tulee toi
Fis-mollin täältä E-mollin muoto laatikosta tulee täältä alhaalta, niin toi tuohon voi soittaa tietysti vähän tolleen huonostikin sen, mutta se voi soittaa hyvinkin, jos treenaa, mutta siinä on toi idea kuitenkin toi joka on aika vaikea ensin löytää. Mä kuuntelin tota aika pitkään ihan tässä tällä viikolla, että mä löysin ton. Siinä on tommonen jännä toi. Mutta toi on se ensimmäinen liidi. Ja sitten tulee ennen toista säkeistöä, niin tulee oktavia korkeammalta, suhteellisen samantyyppinen. Mutta siinä on tää siisti pudotus alussa. Se pudottaa niinku fissestä E-hen. Samalla lailla kuin tuolla ensimmäisessäkin melodiassa yllä. Just sillä hetkellä pudottaa siihen E-hen, kun se riffi käy sinne E-hen myös, palaa hetkeksi. Ja sit siinä tulee toi siisti vielä toi lopetusjuttu, missä on noit bendejä tässä mun mielestä, ja netistäkin löytyi nuotin mukaan, niin se 17 bendi tulee full ja puolikas niinku tommonen. Ja sitten toi lasku on ihan tommonen perus mollipentatoninen tuolla Fis-mollissa, mut sitten täällä nämä siistit bendit, niin sinne tulee mukaan varsinkin toi mollin kakkossävel, toi 16 tossa. Ja se bendataan niinku edestakas B3 kanssa. Mutta aivan mahtava just tääkin melodia. Tää molemmat niin oleellinen osa You Could Be Mine soundia. Ehkä varsinkin just tää toka. Ja sitten tulisi toista säkeistöä. Ja sitten tulee toi, vaikka sanotaan Britkeks nyt sit, mistä soolo lähtee. Se menee tuolta niinku G:stä. Ja sitten lähdetään niinku sooloon. Katsotaan ensin toi soolon taustakuvio. Niin se on suunnilleen sama kuin toi pääriffi, mutta se menee tosta B5 ja käy A5. Ja aina välissä tommonen D5 niinku tahdinvaihtajana tai tommosena niinku jutunvaihtajana. Ja siinä on siis se rytmi suunnilleen vaan se. Ja sit siitä tulee 2 kierrosta kokonaisuutta. Ensimmäinen kierros soolossa on täältä aika lailla täältä B-molli, E-mollin muotoisesta laatikosta. Ja sitten tässä taas, tää on niinku tätä samaa laatikkoa, mutta siellä on siistiä bendiä tuo 2 kielellä, mitä mä en nyt ihan täysin osannut ehkä tossa jäljentää tai tehdä omaa hyvää versiota, mutta 99 ja siitä noit vähän niinku erilaisia bendivaihtoehtoja kun kokeilee, niin saa sen soundin ehkä suunnilleen. Sitten kun tulee toi 2 tahdin A5, niin siihen ennakoidusti niin mennään jo siihen niinku A-duurimaiseen säveleen tossa etukäteen tuolla, se on toi 6 tossa. Sitten A:n aikana se soitetaan tosta vähän niinku A-duurimaista juttua. Ja sitten tulee tää lopetus, mikä menee sitten vähän tuonne bluesimaisesti sinne B-malli pentatonisen maailmasta taas. Suunnilleen noin. Sitten tulee toinen kierros, mikä onkin sitten yllättävän vaikea tai todella yllättävän vaikea niin kuin soittaa niin kuin läheskään sillä, että se kuulostaa hyvältä, koska se rytmiikka, se melodian soiton rytmiikka on siinä niin siistiä, sitä on ihan turha yrittää transkriptoida tänne nuottiin oikein. Siinä on vaan se meininki oikeanlainen, se on semmoinen triolimainen siellä, se menee sillä omalla slashin fiiliksellä siellä välissä, mutta mä oon yrittänyt suunnilleen saada ne oikeat sävelet edes tähän, että sitä voi sitä rytmiikkaa sitten katsoa fiilispohjalta. Näistä voi niinku tutkia niitä säveleitä. Ensimmäinen kierroshan alkoi tästä B:stä. Ja nyt mennään oktavi korkeampaan B:hen, niin kuin yleensäkin mennään oktavi korkeammalle, kun soolo jatkuu. Eli toi B-sävel, mihin mennään. Ja tohon D-säveleeseen.
Ja sitten on tää huljuttelu, josta mennään sitten tänne niinku kaikista tunnistettavimpaan kohtaan, mikä on toi niin se johdatus siihen tuohon siisteimpään kohtaan menee silleen suunnilleen, että siellä on niinku tää huljutus. Tuossa on tavallaan tämmöisiä ryhmiä, missä on niinku, täällä vielä ollaan niinku b-molli-pentatonisessa. Sitten tuossa vaihdetaan jo ennakoivasti, taas kerran ennakoivasti siihen niinku fis-molli-pentatoniseen, eli A-duuri-pentatoniseen, kun me ollaan menossa siihen A-han. Eli tää ryhmä tässä, niin se on jo vaihdettu asteikkoon, se yhden nuotin ero tekee sen. Nämä pikku yksityiskohtia, mutta ne huomaa kyllä, jos ne soittaa väärin. Mistä tuleekin tää. Eikä. Tää on B-molli-pentatoninen. Tää on A-duuri-pentatoninen. Ja tää on edelleen A-duuri-pentatoninen. Ja bendi menee tonne sit vielä korkeampaan B-hen niinku kliimaksina tavallaan. Ja sitten toi lasku on sitten aika perus b-molli-pentatonista. Semmonen ja kiitos Timo, jos jaksoit taas katsoa tämän videon loppuun. Ja nähdään taas ensi videolla. Moi moi!